Tehdään vielä kolmas pieni koulutusvideo tästä luokkien ja periytymisen aihepiiristä. Ensin täytyy korjata yksi kirjoitusvirhe, joka siellä kakkosversion koodissa on. Valitettavasti en tehnyt semmoista testitapausta, että se virhe olisi sieltä heti paljastunut. Huomasin sen vasta myöhemmin. Eli veturiluokan määrittelyssä sen yliluokan konstruktorikutsussa, superkutsussa, niin siellä on kirjoitusvirhe, pitäisi olla pilkku, mutta mä oon siihen sohinut vahingossa pisteen. Nyt se johti siihen, että yliluokan konstruktoria ei kutsuttu 3 parametrilla, vaan ainoastaan 2, mutta se ei valitettavasti johtanut mihinkään virheeseen. Sen olisi havainnut sitten, kun olisi yrittänyt tulostaa ton veturiolion numero datajäsenen arvoon, niin se olisi ollut undefined, koska sinne ei ole sellaista arvoa tullut. Eli tohon kohtaan pisteen sijaan pilkku, se on mun tekemä näpyttelyvirhe. Mutta sitten jatketaan sen verran, kun kakkosvideossa jo ajatuksia ilmaa heittelin, niin täydennetään tätä ohjelmaa ja mä pistän tuohon kommentteina näkyviin sen työvaiheen ja saatte sen itse ensin koodata, laitatte videon pauseen ja sitten mä täydennän sen siihen perään, niin voitte tarkistaa. Eli seuraavaksi tulee tehtäväksi kirjoittaa matkustajavaunu. Olkoon matkustajavaunu sen luokan nimi samaan tyyliin kuin tuossa noin edelliset. Eli class matkustajavaunu piste. Mä laitan sen tuosta kommentteihin, kirjoitatte sen luokan ja siellä luokassa huomatkaa, niin asetetaan toi tilavuusdatajäsenen arvoksi 0, eli sinne ei tule rahtia, mutta sitten siellä on uutena datajäsenenä toi matkustajamäärä, ei käytetä äätä, matkustajaluku. Sinne tulee toi tis.matkustajaluku datajäsen ja sitten tämmösen toi matkustajavaunun tyyppi on matkustaja. Niin noilla toi pohjatiedoilla kirjoitetaan tommonen luokka ja sitten vielä täällä vähän myöhemmin niin luodaan uusi olio, olkoon se M nimeltään, niin se on sitten new matkustaa ja vaunu jotain piste. Niin saadaan tonne olio luotua. Sitten seuraavaksi niin lisäätte sen vaunun tuonne junaan perään. Ja viimeiseksi niin samaan tyyliin tulostetaan sen vaunun tyyppi. Eli tehdään tää vaihe ensin, sitten mulla on vielä toinen pieni muutos tähän, tulostellaan noin asiat lopuksi silmukassa. Mutta nyt kun olette ton veturin yliluokan konstruktorikutsun superkutsun kohdalta ton kirjoitusvirheen korjanneet, niin sitten seuraavaksi laittakaa pause päälle ja noitten vihreiden kommenttien kohdalle määritellään luokka, luodaan olio, lisätään se olio tuonne vektor-arrayhin ja sitten tulostetaan sen arrayn alkion tyyppi. Ja nyt pause ja vähän koodausta. Ja kun koodi on lopulta valmis, niin katsotaan minkä näköinen ratkaisu siitä
Täällä voisi tulla, eli Class matkustajavaunu. Edelleen käytämme periytymistä hyväksi, vähennämme kirjoittamisen vaivaa, kun olemassa olevaa vaunuluokkaa voi käyttää hyväksi. Eli sieltä löytyy meille jo paljon pohjaa, niin ei tarvitse aina uudelleen ja uudelleen keksiä sitä samaa nelikulmasta pyörää. Sitten me laitamme tähän konstruktorin ja konstruktori saa parametreina pituus, paino, numero ja matkustajalukumäärä tiedot ja sijoitetaan ne datajäseniin. Ennen noita uusia datajäseniä niin kutsutaan superia noilla vanhoilla. Ja olinhan nyt huolellinen, että sinne tuli pilkku. Ja superin kutsumisen jälkeen sitten toi matkustajaluku on LKM ja this.tyyppi on matkustaja. Ja vielä mulla on kommenttina, että tilavuus on 0. Se tulee sieltä getterillä. Eli me tarvitaan caps lock. Tarvitaan pari getteriä. Tilavuudeksi palautetaan 0 ja matkustajaluku uutena tietona, niin sinne tuli taas typoja. Ja sitten palautetaan sen datajäsenen arvo. No olisikohan tossa kaikki hoidettu, mitä tuo matkustajavaunu tarvitsee. Täydennetään ja korjataan, jos me jotain unohdin. Nyt siellä näyttää olevan pilkkuja eikä pisteitä. Okei, toi on nyt jo niin pitkälle tehty toi kommentti, että uuden matkustajavaunun oli on luonti. Sieltä ei puutu kuin sulku ja sisältö parametrit, pituus 20 metriä, paino 90 tonnia, numero 555 ja matkustajaluku, mitähän siellä on, 62. Ja sitten lisätään tommonen vaunu tonne junaan. Eli push-metodilla tämä M oli jo junaan. Ja sitten tehdään tosta viimeisestä tulostusrivistä kopio. Ja se on 3. alkio, jonka tyyppi meitä kiinnostaa. Eli olisikohan siinä tullut noin kaikki vaiheet huomioitua. Tallennuskokeilu, että saadaan heti korjata, jos sinne on tullut typoja. Ainakin nuo tiedot näyttäisi nyt okolta. Sitten huomataan, että tämä ei näytä kauhean tehokkaalta tavalta koodailla tuommoista junaa tai tulostaa noita tietoja, pistää aina uutta konsolilogia. Eli kun toi on array-olio, niin tuolla juna muuttujalla on se length-tieto olemassa, niin me teemme seuraavaksi force-ilmukan, joka tulostaa force-ilmukassa 0. alkiosta lähtien kaikki ton juna arrayn
ääreen toi olioiden määritetyt tiedot, niin toi, mitähän tietoja me laitettaisiin, tyyppi ja vaikka vaunun numero. Tulostetaan ne silmukassa lähtien on nollannesta alkiosta ja niin kauan jatketaan, kunnes toi ollaan alkiossa, joka on yhtä suuri kuin se length, jolloin se on menossa jo yhden ikään kuin pitkäksi, eli junassa, jossa on 4 vaunua, niin viimeisen vaunun indeksi on 3. Eli otetaan tämä pois ja for-silmukka, jossa sitten tulostellaan tyyppi ja numero ja tulostetaan ne samalle riville, eli joka riville tulee uusi vaunu aina. Niin tämmönen for-silmukka. Ja nyt voi laittaa hetkeksi aikaa videon pauseen, kirjoittaa sen for-silmukan siihen ja mä koitan sitten rakentaa se itse tässä myöskin malliksi. Eli nyt pause ja for-silmukka, jokaisen vaunun tyyppi ja numero samalle riville. Ja kun teillä koodi toimii, niin katsotaan minkälainen koodi siitä täällä voisi tulla. Otetaan joku indeksilaskuri, ihan sama minkä niminen muuttuja. X on yhtä hyvä kuin muutkin. Lähdetään nollannesta alkiosta niin kauan kuin X on pienempi kuin junan pituus. Niin jatketaan silmukkaa ja joka kerta mennään yksi vaunu aina edemmäs tässä junassa. Ja jokaisesta vaunusta tulostetaan console.log metodilla sen vaunun tyyppi ja sen numero. Mä voisin tehdä tässä sen, että mä varmuuden vuoksi niin talletan ne tulostettavat tiedot yhteen muuttujaan, ettei mulla tule niin pitkä siitä console.log tulostusfunktio kutsusta, eli voisin määritellä tuossa jo yläpuolella vaikka tommosen muuttujan out, joka on aiemminkin tuttu. Ja sitten lähdetään liikkeelle niin, että sijoitetaan siihen ensin. Mä jäin taas miettimään, että oliko se tyyppi, mutta taisi olla. Juna-olion X:n alkion get tyyppi metodin palauttama arvo. Ja pannaan siihen perään välilyönti. Ja sitten täydennetään outtia sijoittamalla siihen seuraavaksi perään juna R:n X:n alkion get numero metodin palauttama arvo ja sitten sen perään konsolin käyttämä rivi. No, ei me tarvita. Console.log tekee ton automaattisesti meidän puolesta. Eli meillä olisi tuonne out-muuttuja valmis ja sitten console.logilla vaan out-muuttuja näytölle, niin rakennetaan se tuohon out-muuttujaan pala palalta toi tulostus. Katsotaan miten tämä toimii, jos tallennetaan ja testataan. Eli nyt sieltä tuli tyyppi ja numero peräkkäin samalle riville. Toki ei tuossa tarvita out-muuttujaa. Mä huomaan nyt, että toi olisi ollut aika lyhyt toi console.log funktion kutsu sitten kuitenkin. Mä olin näkevinäni sen mielessäni pidempänäkin. Eli noin ja noin me saadaan kaikkikin tonne console.log-metodin parametriksi, jolloin siinä on vähän
vähemmän koodirivejä, mutta täytyy sitten tarkkaan katsoa, että missä sulut menee. Tarkistetaan, että tämä toimii. Näytön tyhjennys ja edelleen saadaan sama lopputulos. Eli tuommoista junailua.